Hyvää iltaa ja tervehdykset täältä Kiantajärveltä. Olemme täällä seuraamassa hyvin erikoista tapahtumaa. Voisitteko Adam Härkönen kertoa, mitä te oikein teette? No me tässä hartana miehinä odotamme, että ilmalaiva tulee hakemaan meitä maailmanlopun eiltä Kuhumaan, tapaamaan ittiä Herra Jeesusta. Anteeksi, mitä? Niin. Ittiä Herra Jeesusta. 20 vuotta olemme tässä ootelluna. Entä nuo pahviukot? Ne mitään pahaviukkoja oo. No saako heitä haastatella? Ei. Ja mitä tekin oikein sinne kyselette? Alkakaa loputtaa siitä. Voi, himputti. Vuosikaudet tässä ollaan turhaa ooteltu. No, kyllä sitä pussillakin Kuhumaan pääsee. Hei tyypit, sori kun kesti, oli hirve... Hei, tyypit, no okei, joo, just näin, nyt ne on sit lähtenyt, just näin, hei, pitäkää tunkkinen perkele!